Tää on täältä vaan jotenkin ja... Ei otetakaan, tuolla on runkotiellä, kaikki tiellä. Ihan pieleen menee. Voi vittu. Saako se? No niin. Tuskaa, että on moottori irti. Tietenkin rungosta lähtee aika helposti. Siinä on kone. Onko likainen? Onko vähän likainen? Mikä se on kiinni? Massat ja... Okei. No joo. Se lähti irti. Ei se sen kummempaa oo. Vaihteisto on siinä ja mennyt takaisin. No ei menekään, se on siinä. Sootsena. Tässä tai vähän liikin. Oh! Mennään majattuen. Kaasua vaan pohjata. No nyt on kone vihdoin kasassa. Petaritkin piti tilata uudet kuin eri petarit kummallakin puolella. Ja onko nyt hyvä fiilis? Oh. Lähdetään asentamaan tuonne kaupunkiin pian. First start after lohkojen viilaus ja joittikin osien vaihto. Koneen avaus. Joo. Ainakin se toimii. Otto vähän täsmäilee. Ei helvetti. Oi saakeli, kun kaadun melkein. Lainaa hanskoja. Näissä. Joku sulla. Jos jotain on tarpeeksi, niin tehoa. No niin. Nyt loppu. Ei noin kauan sitä kaasua pidetä pohjassa.